Joo, tultiin tänne Huhtasuolle. Tarkoitus olisi tehdä meikäläisen formista video, kun sitä on kyselty niin paljon. Miten mä heitän ja miksi mä heitän niin pitkälle, niin vähän yritetään avata mun heittoa siitä tässä. Vaikka itse en tiedä tästä tekniikasta yhtään, mutta katsotaan videolta, mitä se näyttää. Ja sitten voitte vaikka kommentissa kertoa, että mitä mä teen väärin ja mitä mä teen oikeasti. Kissan kisassa kuoksaa vastaan heti kerran yli 200 metriä. Ei ole muuten ei ole mennyt, mutta sitten perus semmonen t-shotti meikänä pystyy heittämään radalla helposti 175 vähintään. Se on semmonen, että pystyy ottaa iglei kivasti jokin parilla sillä välillä, jos lähtee hulluttelemaan. Ihan pikkaraa hiekässä nää kaikki. Meilläkin. Se yksi syy, miksi mä heitän näin pitkälle, kun mä heitän se, että mä oon tullut tänne fieldille. Enää en käy niin paljon heittää distanseen, mutta silloin kun oli pienempi, nuorempi, niin silloin jakso käydä. Heitin vaan, miten mä saan pidemmälle. Heitin, katsoin videoita, Eagle, Macbettiä, kaikkia. Sitten mä yritin omaa tekniikkaa ja sitten se meni vaan aina pidemmälle ja pidemmälle. Nyt se menee tonne niin pitkälle kuin voi mennä. Ihan, en nyt tiedä maailmanluokkaa, mutta ei kaukana. Kuoksalta löytyy semmoinen kurssi droppari.fi:ssä, missä kerrotaan tosi yksilöllisesti, miten heitään pitkälle. Et meillä ei tekniikka vaikka ei näytä samalta, mutta peruspiirteet on tosi samat aina. Kaikki, jotka heittää pitkälle, niin käykää katsoa se. Tuossa nyt oli muutamat heitot, niin lähdetään katsoa, että miltä se mun tekniikka näyttää. Sieltä eka heitto lähtee. Siitä etujalka vähän sivuun. Joo, tuolta näyttää, en tiedä. Ehkä ihan hyvä. Ainakin pitkälle meni heitto. Tuommoinen perus. Katsotaan toinen heitto. Toisessa heitossa sitten kuvattiin enemmän käden asentoa vähän lähempää, että näkee miten toi käsi menee. Omaan silmään näyttää ihan hyvältä tuo heitto. Että kommentoikaa alle, että jos jotain teen väärin, niin voi heittää sitten vähän vielä pidemmälle. Sitten vikassa heitossa keskityttiin enemmän jalkoihin. Mitä jalat tekee. Yksi askel. Kaksi lyhyttä askelta. Niin, isot on ainakin pohkeet, jos ei muut. Tollainen on, en tiedä. Mun mielestä näyttää ihan siltä kuin pitääkin, mutta tosiaan kertokaa kommenteissa, jos on jotain ideaa, mitä pitäisi tehdä paremmin. Niin tästäkin on kyselty mun gripistä. Mulla tulee niin kova snapi, että miksi, miten, mitä mä teen. Meikällä on ihan perus driverissa peukalla tuohon. Iiklehän pitää tuolla, mutta mä eikä pitää tuossa rimmin reunalla. Tuntee vähän niinku tuolta. Sitten sormet on täällä takana ihan tälleen vaan perus. Ei mitään ihmeellistä. Sitten, jos mä etän, jos etän tätä putteri mulla on sitten näin. Tämmönen enemmän fangrippi. Muuten sama, mutta vaan kaksi sormea tulee tuohon keskelle. Tarkoitus on niinku kiekko laittaa tohon kohtaan, tosta tulee toi. Mä otan sen siihen aika lailla. Suora linja tosta noista. En purista hirveän kovaa oikeastaan millään sormella. Että semmonen, mikähän nyt jos olisi laskee puristuksen ehkä vitonen kympi asteikolla. Et jotkut puristaa tosi kovaa, niin kuin painaa peukaloa esimerkiksi tohon noin. Itse en pysty. Et
lähtee jäkäteen sitten. En hirveän kovaa purista ja yritän pitää kiekko aina tossa noin. Itse en tästä tekniikasta tiedä, mutta jos kopioit meikä heittoon, niin sehän rupee voi mennä sitä aika pitkälle. Että kopi juttuja, niin kaikki kopio joltakin. Kopio multa. Ero on mun ja kuoksan tekniikalla ainakin, mitä ollaan huomattu, niin kuoksa tuo kiekon tästä paljon alempaa tästä niinku niin sanottu rinnan alta. Ja meikällä on täällä niinku, mä tosin tosi tästä ylältä, niinku rintojen kohdalta. En tiedä miksi, se on ollut aina mulla tästä näin tosi ylältä, paljon luonnollisempi. Kuoksaa sinne ehkä paremmin sit lonkan mukaan, kun se vetää tosta alalta, mutta meikällä on niin nopea käsi, että ei haittaa. No niin, heitetään toinen erä. Heitetään pari vähän pidemmälle ja otetaan pari hidastettua ja vähän lähempää, niin voi sitten kaikki tekniikkanörit kommentoida, että mitä mä en tee väärin. Tuolta se nyt näyttää. En tiedä, mun mielestä ihan hyvä. Et jos haluatte kopioida mun tekniikkaa, niin tuossa vähän. En saa selittää, mutta voitte katsoa videolta sitten. Tuossa näkyy. Ja sitten jos haluatte oikeasti oppia heittämään, niin kuoksella semmonen kurssidroppari.fi. Siellä on tosi kaikki selitetty hyvin, että miten pitää heittää ja miten lentää pitkälle. Käykää katsoa se. Ei maksa kuin yhden kiekon verran. Miettikää. Ja opitte heittää pitkälle. Mun mielestä aika hyvä diili. Joo, kiitos, että katsoit video. Muistakaa tilata ja tykätä tää video. Te ette voi tilata tätä videoa, mutta tykätkää tästä videosta. Tilatkaa kanava. Ja seuratkaa mua ja dropparia IG:ssä. Peace!